mikäli Loutsev nostossaan onnistuu. Samalla korjaantuu sitten yhteistuloksen 2.64. Tässä on maailmanennätys kyseessä. Aleksei Loutsev, Venäjä. Karmea määrä rautaa 264. Aleksei Loutsev, Venäjä. Ja rinnalle nuo tulevat todella helpolla. Ja siellä on maailmanennätys suorilla käsillä. 264. Aleksei Loutsev on näiden kilpailujen ehdottomasti paras miesnostaja. Aivan upea työntö. Ei tarvitse kenenkään harmitella tässä sarjassa, että se oli kyllä nostojen nosto. On työntänyt ja siitä kahden kilon päähän nyt pääsi Aleksei Loutsev Venäjältä ja todella kova yhteistulos. 475 kiloa. Yhteistuloksen maailmanennätys parani 3 kilolla. Ja tätä nostoa tullaan kelaamaan edestakaisin. Se oli sen verran kova temppu Aleksei Loutsevilta. Ja venäläiset ovat